Hyvää huomenta. Mä haluan tällä videolla käydä läpi 3 härkäargumenttia, minkä takia nousumarkkina vielä jatkuisi. Mä poimin nämä miljardöörisijoittaja Ken Fisheriltä, jota ehkä jotkut pitää jopa hieman ylioptimistisina, mutta hänellä on monesti tosi hyviä pointteja. Hänen argumentaatio on monesti kontraintuitiivista, eli kun ekaksi sitä ajattelee, niin mietit, että hetkinen, ei tässä ole mitään järkeä, mutta kun vähän syvemmälle ajattelee, niin itse asiassa hyvin argumentteja. Ihan ensimmäisenä sijoittajat ovat viime aikoina keskittyneet ihan liigaa negatiivisiin uutisiin. Kuten olette nähneet, sijoittajan sentimentti on tosi heikkoa, kun mä sitä viikoittain sijoittajalle kysyn. Monet mediaotsikot kylvää semmoista, että ai, nyt jännittää kaikkia Twitterissä sijoittajalle tosi negatiivisia kommentteja. Mutta osakemarkkinoilla kuitenkin viime käden on kyse siitä, missä menee todellisuus ja missä menee odotukset. Ja nämä odotuksethan aina heiluu niin kuin hyvin kokeneena sijoittajana tai vähemmänkin kokeneena tajumaan, että sijoittajan odotukset vaihtelee villisti siitä, mitä se todellisuus tulee olemaan. Kun odotukset on murskattu tänne ihan alas, kaikki on tosi negatiivisia, niin silloin todellisuudella on yllätysvaraa. Ja itse asiassa todellisuuden ei edes tarvitse olla niin hirveän mairea. Eihän se nyt usein olekaan, jos harrastatte myös oikeaa elämää, niin kuin työ- ja kouluelämän ulkopuolella. Niin keskinkertainenkin riittää. Ja jossain vaiheessa sijoittajat alkaa miettiä niitä odotuksia. Hetkinen, kyllä mä olin kyllä liian pessimistinen tämän suhteen. Ja ryntää takaisin markkinalle ja siinä vaiheessa tietysti nostaa kursseja. Hyvä esimerkki eka liian korkeista odotuksista oli ehkä metsäyhtiöt, sanotaan vuosi sitten. Nyt vuorostaan metsäyhtiöt on puolettu ihan pahnan pohjimmaisiksi. Ja alkoihan meillä analyytikko Antti Viljakainen kääntyikin jo Metsäboardissa, että osta puolelle. Sitten toisena pointtina, ja mun mielestä nämä on ihan hyvä aina terottaa, että vaikka puhutaan siitä, että talous heikkenee, se itse asiassa kasvaa edelleen, niin kuin tässä vieressä näette. BKT kasvaa ympäri maailmaa, ostopäällikköindeksit, pääosin ne on edelleen positiivisia, eli yli 50 lukema signaaleista kasvua. Sitä ei kyllä kiellä kukaan, etteikö se niinku kasvu olisi heikentynyt, mutta kyllä sitä kasvua vielä yhtä kaikki tapahtuu. 3. Vaalit. Yleensä ennen vaaleja markkina on vähän hermostunut, koska on tietysti paljon epävarmuutta ilmassa, kuka oikein voittaa nämä vaalit. Oli sitten kyse parlamenttivaaleista tai vaikka presidentinvaaleista. Kun vaalit on ohi ja voittaja on selville, ihan sama kuka lopulta se on, niin yleensä pörssit ovat nousseet. Näin on käynyt melkein kaikkien Yhdysvaltain presidentin vaalien kohdalla, eli yleensä ne on markkinalle hyvä ajuri. Kun se voittaja on valittu, kuka tahansa sitten onkaan, markkina alkaa miettiä, että aina nyt sieltä alkaa tulla niitä hyviä asioita. Ja totta kai kaikki haluaa aina olla sen voittajan puolella, vaikka olisikin kannattanut sitä häviäjää. Samaten Fisherin mukaan myös eurovaalien jälkeen Euroopan osakkeet on kehittyneet yleensä ihan hyvin, ja just äsken meillä oli eurovaalit ja tosiaan ensi vuonna nämä Yhdysvaltain presidentin vaalit, eli paljon sitä vaalihyvää on luvassa siis markkinalle. Mun mielestä argumentti on näistä kuitenkin ehkä vähiten paras ihan siksi, että vaaleista ei ole niin överisti dataa. Esin näki tutkimukset siitä, että Yhdysvalloissa osakkeet performoi hyvin presidentin vaalien jälkeen, niin näähän nojaa siis käytännössä toisen maailmansodan jälkeiseen dataa, eikä niitä presidenttejä nyt kymmenkuntaa enempää kuitenkaan siellä ollut, eli otos melko pieni. Hyvä. Yhteenvetona siis, kaikki ei ehkä näytä kuitenkaan ihan niin pahalta aina, mitä otsikot antaa ymmärtää. Muistakaa pitkäjänteisinä säästäjinä, tehän olette niin kuin määritelmällisesti suorastaan optimisteja. Tiedän, että pessimismi kuulostaa aina älykkäämmältä ja on hienoa olla tosi kriittinen, mutta hyvä sijoittaja tosiaan miettii näitä kolikon molempia puolia. Pitää pystyä argumentoimaan sekä puolesta että vastaan. Tärkein, mitä toivottavasti saatte tästä videosta, pysykää siinä omassa sijoitus- ja säästösuunnitelmassa, tapahtui markkinoilla sinänsä ihan mitä hyvänsä, kunhan nyt ei tule ihan semmoista uhkaa, että kaikki osakkeet ollaan takavarikoimassa valtion toimesta, niin silloin ehkä kannattaa alkaa harkitsemaan siitä jo poistumista. Mä olen nyt monia sijoittajia, jotka on kommentoinut, että mä myin kaikki osakkeet, mä oon nyt 100% käteisessä. Semmonen on tosi rankka peliliike. Silloin on todella vaikea palata ensinnäkin markkinalle, plus oma ajattelu saattaa alkaa vinoutua siitä, koska olette myynyt teidän kaikki säästöt, olette ihan käteisessä. Te olette itsekin ajattelemaan pessimistisesti, että no nyt sen on pakko romahtaa, mä venaan täällä mun käteispossan kanssa. Aika moni ihminen on venannut nyt viimeiset 10 vuotta ja missannut monen 100% nousut sen takia, kun on ollut all in cash. Tietysti jossain vaiheessa mä tiedän, että
pörssi tulee varmasti romahtaa tulevaisuudessa. Tapahtuuko se, onko se parhaillaan menossa vai tuleeko se vuoden päästä, ei kukaan tiedä oikeasti. Silloin nämä käteissankarit kuulostaa aina järkeviltä, mutta mitä pidemmän aikahorisontin otatte, niin sitä huonompi sijoitushan se käteinenkin on. Jes, nyt pistetään tämä video pakettiin. Käykää tilaa tämä YouTube-kanava, jos saat tästä videosta valtavasti iloa omaan sijoitustoimintaanne. Kaikille oikein hyvää kesäaloittelua tässä vaiheessa.